No niin, ollaan täällä hiekkapesikseen MM-kisoissa. Ja Timo Kähkälä, tuuppa tänne nyt. Sä oot justiinsa käynyt niin naimisiin, että miten teillä on mennyt nyt? Tosi hyvin meillä on mennyt. Tässä vietellään parallaan kuheruskuukautta. Ja... Niinkö? Joo, kyllä. No, miten teillä on sitten pelit mennyt? No tällä hetkellä on voitettu jokainen peli, että niin ei ole vielä löytynyt vastuusta. Teillä on aika hyvä joukkue sitten. Kyllä on. Otetaanko joku muu tuolta? Otetaan sitten? Niin, Sami tuuppa. Linda, tuuppa sä tänne. No niin, Linda. No. Sä oot ollut Superpesissä pelaa ja Superpesissä pelaat. Ja tuota, sä oot Itä-Lännessä ollut lukkarina. Miltä se tuntuu? Kerroppa, ketä meillä on tässä paikalla. No, miltä se sitten siskosta tuntui, kun Linda on ollut tuota... Niin, pesäpallopelaaja siellä Itä-Lännössä, että mikä on siskon kanta siihen? Vei vittu mun pelipaika. No, mutta olisiko itse päässyt sitten sinne? Todellakin. Mutta esitelläkö meidän joukkue tähän väliin? Totta kai. Nyt tulee sitten joukkue esittely tässä. Larissa Kukkuhovi, sitten tulee itse Rotta. Epo Pekka. Ja se on se Pekka. Ja Kähtävä Timo. Ja... Ei voi olla Ratto, vaan se on Sami. Se on vaan Sami. Ja Linda. No Kavi, Linda. Ja ihana Leena. Ja Lettu. Ja Tomi. Tossa Tomi. Ja tuota... Itsekin pelaan tuossa, mutta lähetys päättyy sitten tähän. Kiitoksia kaikille ja hyvästi.